voidaan kuvitella, että on kesäloma just päättynyt, syksy alkanut ensimmäistä kertaa paluu työpaikalle ja rehtori siellä odottaakin jo oppilaslista kädessä. Ja sitten se antaa sulle ja katsotaan, että taas reilu parikymmentä oppilasta tässä, että mitäs mä nyt tämän kanssa nyt lähden liikkeelle. No, lukkarikoneen avulla luodaan uusi kalenteri, esimerkiksi syksyn 2025 opetukset tallennetaan. Sitten ilmestyy kasan nappuloita. Tästä kun lähtee säntillisesti ylhäältä alas, niin pääsee turvallisesti maaliin. Ja tämä on nyt koko ajan tätä niin opettajan näkymää. Eli ensimmäinen juttu on se, että muokataan saatavilla olevia aikoja. Ja tähän sitten laitetaan ne omat toivotut opetusajat, tai milloin sä haluat, että sä opettaisit, tai toivot, että oppilaat tulisi tunnille, tai ne pystyy sitten myöhemmin vähän valitsemaan. Mutta mä näytän esimerkiksi vaikka, laitetaan tänne vaikka tällainen, tämä voisi olla vaikka keskusta, ja sitten tuonne joku tommonen opisto, ja vaikka keskusta uudelleen. Eli tässä pystyy jo kirjoittamaan vähän ulos, että jos on monta opetuspistettä, toimipistettä T-koululla, niin näitä pystyy jo tässä vähän kirjaamaan ulos, että voi olla, että opettaa eri päivinä vähän eri paikoissa. Ja jos tähän on tyytyväinen, niin muokkaus on valmis ja sitten tallennetaan kalenteritiedot. No, opettajan homma oikeastaan alkaa melkein ole siinä. Ainoa mitä tarvitaan tähän lisäksi on oppilailta se tieto, että milloin ne nyt mahdollisesti pääsis soittotunnille. Ja tässä on tämmöinen nappula, että kopioi linkki jakamista varten ja käydään kurkkaamassa tässä välissä, miltä se oppilaan näkymä sitten näyttää. Eli voi olla, että tällainen linkki kannattaa yhtenä ryhmäviestinä lähettää kaikille oppilaille. Tämä sama linkki käy just nimenomaan tähän yhteen kalenteriin. Ja sitten kun se oppilas tai vanhempi klikkaa sitä linkkiä, niin sitten tulee tällaiselle sivulle. Ja tähän sitten se syöttää vaikka oman nimensä, laitetaan vaikka mitään näin. Ja nyt se tässä ylhäällä näkee just ne opetusajat, mitkä me just äsken valittiin. Eli täällä on tiistai, keskiviikko, perjantai, keskusta, opistokeskusta. Ja sitten se klikkailee täältä, että milloin se nyt pääsiskään soittotunnille vaikka tällä tavalla. Ehkä se pääsee 2 koulusta, mutta annetaan sille vähän, että se 15:2 pääsee esimerkiksi tiistaina ja sitten perjantaina ehkä sille sopivaa tollainen. Eli tässä näkyy nämä ajat, mitä se on valinnut. Sitten tässä on tällainen kamarimusiikkiajat. Tämä termi ehkä voisi olla enemmänkin sellainen yhteissoitto tai milloin sä muuten pääsisit soittotunnille, koska mehän opetetaan vaan tiistai, keskiviikko, perjantai, niin voi olla, että esimerkiksi vaikka maanantaina sille sopisi vaikka vaan tuolla vähän illemmalla, että se pystyisi periaatteessa silloinkin tulemaan paikalle. Ja oikeastaan se on siinä, laitetaan sähköpostiosoitteen, siis oppilas laittaa, että sinne lähetetään sitten ajat, kun se lukujärjestys on sitten valmiina tehtynä. Ja lähetään ajat ja se on siinä. Nyt tänne pitäisi meille ilmestyä, tämä just mitä me äsken kirjoitettiin tai valittiin. Ja tässä me nähdään vielä nämä ajat, mitä me ollaan valittu. No, nyt tietysti tässä esimerkkinä on vaan minä tässä yhtenä oppilaana. Ja mä oon tehnyt vähän etukäteen valmiiksi vähän samantyylisen kalenterin, missä on näitä valintoja sitten tehty vähän enemmän. Ja me voidaan katsoa, että täällä on valittu vähän umpimähkää eri päiviltä, vähän eri kokoisia kellonaikoja, lyhyempiä, pidempiä. Ja sitten on, muistaakseni täällä on jossain kanssa semmoinen tunnin aika valittu ja semmoinen puolituntinenkin muistaakseni. Joo, tossa näkyy tuollainen, että on vähän sikisoki laitettu. Ja
se lukkari luodaan sille, että valitaan nyt nämä kaikki ajat. Tässä näkyy nämä meidän valitut opetusajat ja luodaan lukujärjestys. Ja tällä tavalla meillä on valmiina ainakin jonkinlainen lukujärjestys. Jos tähän on tyytyväinen, niin sitten elokuun ensimmäinen soittotunti on tässä jo käsillä. Kaikki oppilaat on tähän mahtunut. Ja tietysti tässä näkyy tällaisia pieniä taukoja. Näitä pystyy sitten esimerkiksi manuaalisesti vähän siirtelemään täällä. Tämä aina sitten ilmoittaa punaisella, jos se oppilas ei ole valinnut sellaista aikahaarukkaa siihen, että jos nyt tykkää vähän tiivistää. Tai ehkä sellaiset 5 minuutin tauot voi olla myös ihan kivat tällä tavalla. Ja sitten keltaisena näyttää, jos menee jotain päällekkäin. Pientä säätöä joutuu tekemään. Esimerkiksi tällainen, ja sitten muille päiville voi tehdä ihan saman jutun. No tietty, joskus joku oppilas täyttää vaikka tekstareilla sen ajan, se ei ole vaikka huomannut sitä linkkiä, se ei jotenkin toiminut. Sitten se voi täältä manuaalisesti myös lisätä, sitä me uudestaan, vaikka vaikka 40 soittotuntia. Ja sitten me voidaan täältä itse myös vähän syöttää niitä aikoja, että valitaan vaikka tollanen ja näin. Ja se on ensin pitää tallentaa ja sitten valitaan minut tuohon myös ja katsotaan saadaanko nyt tuo yksi lisätty oppilas myös laitettua. Tähän se tuli keskelleen. Eli tämä kone käy kaikki noin kaikkien oppilaiden nuo ajat läpi ja sitten vielä vähän vertaahti tuohon omiin, että milloin sä opetat ja yrittää etsiä tehdä semmoisen lukujärjestyksen, että mahdollisimman moni sais oman soittotunnin ajan. Sitten voisi tallentaa, otetaan vaikka testikalenteri tällä tavalla. Sitten se ei katoa tuolta mihinkään. Eli tällä tavalla on lukujärjestys tehty, jos me ollaan siihen tyytyväisiä ja oppilas on syöttänyt tämän sähköpostiin ja sitten me voidaan vaan lähettää tuosta tämä oppilaan soittotunnin aika suoraan hänen sähköpostiin, eli erillistä sähköpostiviestiä ei tarvitse lähettää, että kaikki toimii niin kuin tämän ohjelman kautta. Sitten voitaisiin katsoa, että miten tämä yhteissoitto järjestyy tämän avulla. Tämä on vähän semmoinen uudempi ominaisuus. Meillä on tämä tutkanäkymä, jossa näkyy tällaisia kortteja. Ja tässä on muutama eri tapa, miten voisi yhteissoiton järjestää. Yksi nopein tapa on tietysti se, että valitaan tuolta meidän äskeisestä kalenterista, mikä me tehtiin. Otetaan vaikka noin tämä oppilas ja sitten tämä ohjelma käy läpi kaikki sellaiset kortit, mitä me kohta tehdään tai mitä ehkä jotkut muut opettajat on tehnyt. Ja tässä me huomataan, että me löydetään tämmöisiä niin kuin osumia tai mätsejä tai mitä vaan. Ja nähdään se, että tämä oppilas pystyy osallistumaan tämän toisen soittotunnille. Ne menee tässä vähän päällekkäin, mutta ehkä se ei haittaa. Ja taas sitten toisenpäin, että tämä oppilas tätä kotihaltija pystyy osallistumaan omalle soittotunnille. Eli ajatuksena on se, että käydään niin kuin toinen toistensa soittotunnilla. Tämä pystyy vahvistamaan ja kirjoitetaan, että tämä olisi kiva, missä luokassa opetat. Ja sitten vahvistetaan. Ja nyt tämä ohjelma lähettää siis opettajan sekä mun että sitten sen, kuka se kortin on tehnyt, niin sähköpostiin semmoisen vähän niin kuin vahvistusviestin, että hei, tällainen löytyy. Sitten yksi tapa on luoda itse tällainen kortti.
tänne näin, että nämä muut opettajat pystyisivät myös katsomaan, että täällä joku tarvii yhteissoittoa tai vaikka kantelee ikä 23 paikkaa, se olisi keskusta ja niistä tiedoksi voisit laittaa esimerkiksi minkä tasoinen vaikka PT1-soittaja ja haluaa soittaa minkä tahansa instrumentin kanssa. Näin. Ja tämä sitten näkyy tällaisena korttina täällä. Ja muut opettajat pystyy sitten myös katsomaan, että mitä kortteja tänne on lisäilty. Niin pystyy vähän viikon päivän mukaan etsimään täältä, onko keskiviikkona jotain, okei, tällaisia. Tai jonkun instrumentin kautta, vaikka mikä täällä nyt olisi kiva, no piano tietysti, että tällainen pianisti, okei, kevätsähä ja joku toinen soittaja, ehkä joku nelikätinen tai vastaava. Ja jos me nyt kuvitellaan, että me ollaan vaikka pianon, löydetään joku, tai voidaan kokeilla siis omasta sieltä oppilaslistasta, että pääsisikö joku mun oppilaista just tämän kaverin kanssa. Tämä on vissiin mun oma oppilas, mutta että ainakin sillä tavalla, että tämä Stefan, mikä täällä lukee, niin pääsisi mun oppilaan Student 2 soittotunnille yhteissoittoa harrastaa. Mutta sitten taas tämä mun oppilas Student 2 ei pääse tuon Stefanin soittotunnille. Tämä vähän antaa niin kuin saman, jos on sama oppilas omalla oppilaslistalla, niin tietysti itse pääsee itsensä tunnille. Se on sille hassu. Tällä tavalla. Sitten oikeastaan tämä yhteissoiton järjestö. Tässä on tällä hetkellä tällainen duojen yhdistäminen. Sitten katsotaan takaisin tähän aikatauluhallintaan. Tässä on muutamia muita ominaisuuksia, mitä tästä saa irti. Esimerkiksi jos halutaan katsoa, että milloin, jos halutaan vaikka joku luokkatunti järjestää, tämän avulla pystyy semmoisen selvittämään. Luoda tällainen yhteinen aikataulu. Ja tässä nähdään sitten, että eli näinä aikoina pääsisi aika moni oppilas tulemaan paikalle. Tämä on taas toisen päivän kanssa ihan vähän eri kavereita, mutta täällä pystyisi vähän haarukoimaan sitä, että mitkä on ne suosituimmat ajat tai mitä ne oppilaat on kaikista eniten valinnut. Ja toinen kiva juttu tässä on se, että sitten kun on tämä kalenteri valmis, niin tämä voi viedä tänsä aikaan muodossa esimerkiksi Google-kalenteriin ja sitten sä pystyt automaattisesti lataamaan se tiedosto sinne ja sitten sulla on kivasti vaikka Google tai Outlook tai näitä muita Apple-kalenterissa kaikki sun soittotunnit näkyvillä kivasti. Tai PDF-muodossa sä voit printata sen ja laittaa vaikka seinälle näkyviin. Sitten on vielä semmoinen, että jos haluaa esimerkiksi tauon tänne, jos ei jaksa tai halua näitä manuaalisesti siirrellä paikasta toiseen, niin sekin onnistuu tällä tavalla, että luodaan tällainen opiskelija nimeltä tauko tiistaille ja vaikka puoli tuntia. Ja sitten annetaan tälle tauko tiistaille oppilaalle, että täältä se voisi olla jossain tuolla välikössä. Tallennetaan se kanssa ja sitten katsotaan, että pystyisikö tämä ohjelma nyt itse tuon tauon tuonne laittamaan. Ehkä toimii. Ihan kokeillaan vielä. Sitten joutuu ehkä muutama kerran aina kokeilemaan. No niin, loistavaa. Kyllähän se tauko saatiin tietysti vähän hassuspaikkaa tuolla. Kyllä silti joutuu vähän tuolle manuaalisesti vähän siirtämään, jos se on mahdollista. Että
eipä toi tauko tiistaille nyt oikein sovi tonne, että se tuli jotenkin tonne loppuun, että se ei ihan ehkä sitten siellä ei löydy semmoista puolen tunnin taukoa tuolla tiistaina, että ehkä ne oppilaat on valinnut niin tiukasti noita tunteja, mutta tätä voi tietyllä tavalla niin kuin aina kokeilla. Ja sitten alkaakin oikeastaan olla siinä nämä pluggakoneen ominaisuudet, että tauon laittaminen sitten näitä voi vähän siirrellä, voi kokeilla, että miten näitä voisi vähän hienosäätää. Ja yksi semmoinen hyvä juttu tässä on se, että jos me ollaan sovittu vaikka tällainen lukujärjestys, niin jos meille tulee vaikka uusi oppilas, niin vähän niin kuin tiedetään ennakkoon, pikkusen osataan varautua, että esimerkiksi tämä viimeinen oppilas täällä, tämä Sarah, niin että sillä on vähän niin kuin pelivaraa tuolla, ja me ollaan vähän silleen niin kuin etukenossa, voidaan esimerkiksi vaan varmistaa siitä Saralta, että onko sulle vielä ok, että se tulisikin 6, me voitaisiin sitten uusi oppilas tuohon väliin laittaa. Kun taas sitten ehkä tähän perinteisellä tyylillä, niin joutuisi ensin soittamaan sille oppilaalle kysymäään, että sopiiko sinulle, että joku aika olisi vähän myöhemmin ja sitten taas soitellaan. Tämän ohjelman tarkoitus on just se, että kaikki toimisi mahdollisimman nopeasti ja yksinkertaisesti ja saataisiin se lukujärjestys tehtyä.